Joo, tässä lähtee körrytellä jo kinttupolkua töihin. Kohti työmaata ja tuota... Äsken tuli Rainer Freemanin kappale tuosta radiosta. Se meni näin. Pillu vie, pillu tuo. On pillua täynnä elämä. Pillu vie, pillu tuo. Jos en enää pillua saa. Pillu vie, pillu tuo. Lalalalailalailalai. Ja tämä oli aamuradio 24.4. Kuuntelitte juuri Rainer Freemanin laulun Pillu vie, pillu tuo. Seuraavaksi siirrymme sitten päivän säähän. Aurinko paistaa ja vettä sataa. Helmat liplattaa. Trallalla. Näin. Ja tuota... Se tulikin tuossa nyt mieleeni. Pitää tuota... Jossapahan se tästä hankkii sitten toinen aato ja... Dieselpakuuhan, mutta toisessa. Tämmönen pakumalli, että... Joottuu sitten, kun emänellä tullut noita niin paljon noita neuvolakääntiä sun muita nyt, kun sillä toinen lapsi tullut sitten syntyy tuossa helmi-maaliskuussa, niin tammi-helmikuussa se itse asiassa syntyi, tammikuussa vissiin laskettu, niin joottuu tosi iästi toisen haaton nyt hankkimaan, että saa emäntä käydä sillä neuvolassa sun muita, että neuvolaa kääntiä ja mitä kaapareissa sinä tullutkin, että kun minä olen töissä, niin eihän se pysty missä käymään muuta, ettei ole ottu lainnamaan jostain aattomi. Mitä sitten sinulle pakuuhumata? Sillä saa sitten ajella työt ja sitten muuten niin töissä, kun työn puolesta tullut klaareisuja sun muita, niin siihen mahtuu hyvin sitten tavaroita, että takaa nuo perää kun penkit on otettu irti, niin tila on mersua tuskin homma, että semmoista samanlaista mikä sille on. Onhan se hyvä aato sinällään, mutta sitten kriteerit mitä pitää olla, niin se ilmastointi pitää olla siinäkin aatossa. Ja voi olla, että minä hommoin tämmösen samanlaisen pösön. Yksi vaihtoehto on, että minä hommoin tämmösen samanlaisen 406. 406 ja viestelen sitten semmoselle menee. Minä olen tällä nyt ajanut vai jo 8000 suunnille. Kyllä minä ajotietokoneesta niin sen, mutta 8 tonnia on ajanut ilman mitään ongelmia, että ei ole vielä niitä sähkövikoja näkynyt, mitä piti olla, mutta... Mutta kai niitä vielä tullut sieltä. Pösöissähän piti olla niitä niin paljon. En tiedä kyllä minkä mallin pösöissä niitä on eniten ollut. Tuntuu, että se on niinku jonkunlainen... Tano. Kyllähän nyt joka aatossa niitä vikoja löytyy, sitä ruvetaan niinku ehtimään. Pösöjen kohdalla se helvetin sähkövikaa hommo, niin se on joku urbani legenda-alakka jo ollut. Mutta niinpä niitä on joka aatossa sitten varmaan ne omat legendat. Ainakin mitä minä olen YouTube-uran aikana, niin kaikki aatot mitä minä olen niin ajanut tai ostanut, niin kaikissa tuntuu niin helvetisti olevan aina vikoja. Vikoja, että kun vaikka minä itse sillä ajan, niin kommentteja kun aina katsoin, niin se löytyy sitä tuntuu täyttö. Hassua sinänsä. Mutta eipä siinä mitään. Eipä siinä mitään, että kyllähän meillä tässä elämässä on kaikenlaisia murheita ja ongelmia kaikilla. Mutta ei minulla tässä tämän kummasempia ollut, että minä jatkan tästä matkaa töihin ja ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa ja lupetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Hei hei!